viimeksi eilen puhuin mun veljeni Tommin kanssa, joka manageroi meitä vieläkin. Joo, joo, joka seurustelee ton Katri Helenan kanssa. Tohon mä en lähde kommentoimaan mitään. Ei sun tarvikko. Mä en, hiljaa mä en et tiedä, sä voi sen mä puolesta tiedä, puhua. Mä en Tommin yksityiselämästä. Tykkääks sä muuten vanhemmista naisista? Mä? Niin. Aina mä oon vähän tykännyt. Joo joo, no jatketaan sitten. Niin mennään Tesaman yläasteella. Kypsemmistä. Mutta kokeneemmistä. Ei nyt, nyt ei tähän. Mutta tätähän ei leikata pois, mutta joka tapauksessa jatkaa vaan, mä pudotin sut. Nykyään Tommi siis Katria kyllä manageroi myös. Että. Niin mä tiedän joo. Kaikella tapaa. Kaikella tapaa. No niin, jatketaan. Mennään Tesaman yläasteelle. Mäkin olen käynyt niin, sitä. Niin, Tommin kanssa eilen puhuttiin siitä, että Tommi otti sen puheeksi. Mieti, että Tesomalta, mistä niin kuin lähdettiin. Mm-hmm. Oltiin mummu rantasaunalla ja Tommi seitti sitten siellä, että lähdetäänkö kattoon tosissaan. Niin. Sitä mä oon tässä nyt katsellut jo muutaman vuoden itsekseni bändin kanssa. Ja sitten kun Tommi siihen lähti, niin sitten se homma nytkähti tosissaan kyllä liikkeelle. Se oli se ulko... Se on, maailmassa on paljon hyviä bändejä, mutta joku ulkopuolinen voima, joku siihen niin kuin, joku semmoinen... Sehän lähtee fanituksesta toi managerointi ja kaikki tommonen, mitä siinä ympärillä ajavaa voimaa voi olla. Niin kuin tiedät, niin ollaan niin useimmiten fanituksesta. Kyllä. Niin levyyhtiössä hommissa kuin mistä tahansa. Kyllä. Niin se oli kyllä niinku... Mulla ei ole ikinä ollut niinku tavallaan noita merkonominaivoja. Ei tarvikaan. Niin, mä oon vaan niinku... Laulat hyviä, teet hyviä biisejä. Niin, yrittänyt keskittyä siihen, niin Tommia on sit siunattu sillä. Niin, nimenomaan. Silloin vielä se on Kauppiksesta aikanaan valmistunut. Kuinka näin, sattuva. Niin, että näin se pitää mennä. Aivan. Se on jo totta, että... Ja sitten vielä yksi velje siellä vetää suomirokkia, kun se vetää. Kuntasataan. Joo, se on muuten, se on sitä... Mä olen nähnyt tämän nuorempaa sukupolvea myös suomirokia, että siitä tulee... Kyllä, mä olen Flintsiä nähnyt ja veljes varsin niin kattellut sitä just nimenomaan sitä asennetta siihen duuniin, että kyllä siinä vähän sellaista Mustajärveä löytyy, että no se on aika tosissaan se homman kanssa. Se on joo, ja se on, Patehan on sen niinku puolijumala. Joo. Ollut ja se on, on edelleen. Nyt oltiin tuolla Iskelmäkaalassa, Ville oli mun kanssa siellä mukana ja Tampere-tavassa Pate esitti Kääriäisen kanssa, mä elän vieläkin. Kyllä oli. Silmät hikoili. No varmaan. Siellä hikoili aika monella. Kyllä. Siellä oli semmoinen 1700 hikoilevaa, korjaan siis kertaa kaksi. Niin, niin että mitä sinne se, siellä kyllä loppuun niin kuin, joo, siellä kyllä niin kuin, se oli hieno veto. Erittäin koskettavaa touhua. Et. Kari Tapion muistolle. Niin, on. Kyllä. Harmi, että Topi ei ollut siinä. Vähän sillä lailla, että ajatellaan, että Sorsakoski kun olisi ollut vielä. Se olisi ollut kyllä liian hyvä. Siis se oli nyt jo hemmetin hyvä. Niin, ja se oli niin kuin olisi jo... sitten Marstionkin voinut sitten rahata. No joo, no se olisi ollut. Sittenhän se olisi ollut koko paletti rasassa. Upeeta. Mutta siinä ne. Jotenkin se on verissä. Ja sitten jännä, että ajattelee, että mulla on niinku isä soittanut rumpuja pienen ikänsä. Veeritti ja säästänyt Anita Hirvosta ja Irviniäkin jopa yhden keikan Hangan lavalla. Joo, joo. Ja äiti soittanut pianoa ja isänäiti on laulanut kirkkokuorossa 40 vuotta. Et. Ja isän kaikki veljet, neljä sisarusta, niin on. Yksi on basisti ja yksi on kitaristi, järjettömän hyvä ja soitinrakentaja on yksi. Se on niinku ollut geeneissä. Geeneissä ja sit jotenkin nyt sitten on vaan sitten päästy tekemään täyspäiväisesti sitä. Se on helvetin. Tässä sukupolvessa. Niin. Se on. Onko seuraavaa tulossa jo? Isänpäiväkortteja odotellessa. Ei, mä en ole harrastanut seksiä koskaan, koskaan seksiä. Mä en ole harrastanut oikein bänneripolitiikkaa, eli
tällä hetkellä. Sulla on tyttöystävä, siis sehän on pitkä aika. No se on ollut yksi osa syy tähän päätökseen. Että ei seksiä. En ole irtosuhteisiin lähtenyt, mutta... Aika hyvä. Kuunnelkaapa, mitä Jonne sanoo. Tyttöystävä on esteenä irtosuhteisiin. Niin. Mutta ei ole vielä ainakaan suunnitelmissa. Joo, ja... Ei ole sillä... Mä oon kauhean lapsirakas ihminen sillä, että mä oon ollut päiväkodissa hommissakin tuossa Tammelassa. Joo. Aikanaan, ja Raholan päiväkodissa olin työharjoittelussa aikanaan. Minä olin myös työharjoittelussa Raholan päiväkodissa. Oliko? Olin. Siinä opiskelijan katsos lähihoitajaksi, niin se kuului siihen kuvioon. Joo. Kyllä. No niin. Näin on. Minä vuonna? Viime keväänä. Joo. Mulla on jo monta vuotta silloin, kun mä olin kymppiluokalla. Mä kuulin, että sä olit ollut siellä, kun mä menin sinne. Sä olit antanut sylihoitoa kans lapsille, mitä minäkin joo, annoin. Joo. Tästähän me pääsimme aasinsiltaa tähän. Mehän keräämme tässä nyt varoja tällaisille mielenterveysongelmaisille nuorille, jotka ovat tällä hetkellä tuolla Pitkänniemen osastolla. Se on sellainen EVA-yksikkö. Joo. Ja kerätään varoja sitten heidän virkistystoimintaan, niin onko sulla heittää joku kuningasajatus tämän päivän nuorille? Kuningasajatus? Niin. Mitenkä sun mielestä tässä yhteiskunnassa pitää nyt elää? Miten pitää pailata tai olla pailaamatta? Anna joku isällinen neuvo. Älkää sammuko hankeen. Ainakaan näillä pakkasilla, eikä muuta. Näillä pakkasilla. Mä aikana jokainen on ollut nuori, jokainen tulee olemaan nuori. Ja jokainen tietää, mitä se on. Ja itellä se oli aikanaan semmoista, jotenkin mä olin kauhean masentunut. No, minkä takia? Teininä. Mä luulen, että se liittyy tuohon luovuuteen. Mun oli vähän paikoittain tosi vaikea olla sen kaiken palon kanssa, mitä oli, ja hormonit toki hyrrässä ja kaikkea muuta, mutta mä en vielä tiennyt, mihin kanavoida sitä. Joo. Mut sit kun löytyi laulun kirjoitus, niin se helpottui. Ja mä oon ymmärtänyt vuosien saatossa, että se on se, mistä se tulee pulsseina pihalle, se kaikki semmonen ylimääräinen, kun ei aikaisemmin tiennyt, että miten päin olisi, pyöri kuin kissa kuumalla katolla. Niin se on mun mielestä tärkeää, että puhuu niistä asioista. Että on se sitten niin kuin, jos vanhemmille puhuminen on liian iso kynnys tai se ei ole muuten mahdollista, tai sisaruksille, kaverille, kelle tahansa, koulukuraattorille, kuka tahansa, aina on. Koulukuraattori on hyvä. Mä tiedän, että se kynnys on iso, mutta useimmitenhän sitä kavereille sitten tuli. Tai oli joku yksi kaveri, luottokaveri, kelle pystyi sitten vähän avautumaan. Joo, joo. Ja se auttoi sitten. Ja se oli niinku, se masentuneisuus ei ollut niinku suoraan sanottuna semmoista itsetuhosta, vaan se oli semmoista järjetöntä melankoliaa. Joo. Mikä oli niinku vaan joku iso suruvaippa tuolla sisällä, mutta sit kun otti kitaran käteen, niin sit se oli kun saisit ollut siinä sylihoidossa, se oli niin kuin, tuli se fiilis. Ja sitä se on, että jokaisella on, tai siis mikä mä omasta kokemuksesta sanon muuta kuin, että etsikää oma juttunne ja on se sitten, menkää vaikka pihalle pelaa jääkiekkoa ja tai juoksee lenkkiä, mutta jokaisella on joku, mihin purkaa sitten sitä ahdistusta ja fiiliksiä. Hienosti sanottu. Nuoret, tässä on teille esikuva. Tehkää niin kuin Jonne setä sanoo. No ei voi kyllä setä sanoa, Jonne poikahan. Sä nyt vielä oot vasta 20 risat. Se on 27. Älä mulla on kriittinen vuosi myös. Mistä se 20? Mikä siinä on niin kriittistä sitten? Meillä täytti nyt
kitaristi Läri täytti viikonloppuna vuosia, kun oltiin keikalla. Täytti 28. Niin. Niin sehän on se iäikuinen kirous, mistä puhutaan muusikoilla, että 27-vuotiaana. Hei, joo, Morrison ja Janis Joplin ja Kurt Cobain. Herranjestas. Nyt täytyy olla varovainen. Ei, nyt oot sit varovainen. Ei putoa lunta katolta. Mutta eihän sä siis niinku se siis millään tapaa, että on niin itsetuhoinen kuin nämä kyseiset. No mä sitä yrittänyt vähän ehkä sitä, pakko myöntää. Mä yrittänyt tänäkin aamuna join Marja Smoothin kotona. Ei alkanut Jack Daniels sitä päivää. Juu, ei. Mä yritän tätä 27, mä otan iisimmin. Teillä on... Niin. Se täytyy nyt sinnitellä. Mulla on elokuun 30 päivää tämän kuluvaa vuotta, niin siihen asti aikaa. Kertoisitko meille katsojille, mitä Jonne Aaron on lahjoittamassa ja millä tapaa se on sinulle tärkeä? Okei. Eli mä oon lahjoittamassa semmoisen... Japanissa aloitettiin Negatiiven kanssa aikanaan promootio ja tehtiin, ollaan tehty siellä vuosien saatossa paljon paljon haastatteluja ja media. Saatiin mediassa tämmönen, mä sain semmoisen lempinimi kuin Jonne Prinssi, mikä kuulostaa aika juhlalliselta. Mielenkiintoiselta juhlalliselta, mutta se on mieletön kunnianosoitus kuulemma Japanissa ja mä sain sitten tämän yhden muotikuvauksen yhteydessä iso yhteen lehteen tehtiin, niin mä sain tämän asian kunnianosoituksena tästä Jonne Prinssin nimityksestä. Otetaanpa esiin tämä kyseinen tuote ja ihmetellään sitten tätä sinne. Eli tämmöisen, niin. Suunnittelijan, japanilaiset suunnittelijat, huomus. Tää oli mulla sitten päällä ja monissa löytyy, mulla on muuten valokuvakin sitten, mä voin toimittaa. Valokuva siis, missä tämä on sinun päällä? Päällä. Tuolla. No hei, aika uutta. Japanilaisessa jossain rock-lehdessä. Vau! Wow. Se on semmoinen, se on jotain. Tää on jotain silkki. Joo. Sitten on katsottu tuolla pimpattu vieläkin. Kuvat suhkaa paivalla. Täällä on mulla vuosia mennä tuosta tohtinut luopua ja nyt pistetään eteenpäin. Tää on hieno. Vau. Wow. Siitä ei oo muuten sitten, on se joskus keikallakin ollut, mutta sitä ei sitten pesty. Ei saa, tässä raisee Aaronin pikin. Kiitoksia veli. Ei, kiitos. Tää on upeeta. Vau. Wow. Tänä laitetaan hyvän asian puolesta menee eteenpäin. Huutakaa. Huutakaa Jonne Aaronin. Prinssi asu suoraan Japanista. Tältä. Kiitos. Niin onko teillä niin kuin siellä, kun Jonnekin sanoi, että hän tykkää varttuneemmista naisista, niin onko tämä tämmöinen levyyhtiö joku, että velvoittaako ne Doom Unitin vokalistia sitten myös